No, moi taas kaikille ja nyt tämmönen kappaleen asennuspakkaa, kun tossa yksi katsoja siitä kyseli, että kun on pakkaväliä ja muuta, niin ajattelin, että mä näytän nytte. Mulla on nyt tämmönen malliakseli, tää on joku 40 senttiä pitkä ja tässä on nyt porattu se keskiöreikä valmiiksi ja sitä mä rupeen nyt porailemaan tässä erikseen. Mut se on silleen, että jos teillä on pidempi akseli, niin lyökää se ekana vaan ton verran pakkaa, että sä näette ton periaatteessa pinnan siitä akselista, ja jos se on niinku tavallaan vedettyä vaikka akselia, niin siitä näkee, kun katsotte tuonne kiiltävää pintaa kohti, ja jos valo on hyvä, niin sä pystyt peilaamaan sitä pintaa, kiristää sitä ekana vähän se, ja sen jälkeen pyörimään, ja niin kuin nytkin näette, se heittää vähän se, tämä en tiedä näkyykö perkele, mutta jos tuohon pintaan vertaa, niin se heittää jonkun verran. No, yleensä tän mä otan aina silleen, että mä haen sen kohalleen, koska sen tarpeeksi kun pyörittelee, sen löytää. Nyt se pyörii suhteellisen suoraan, joo. Ei hirveästi heitä. Vähän heittää, mutta en mä rupea sitä enempää virittää. Ja, tässä vaiheessa kiristäkää se kunnolla, jos se pyörii ja kokeilee vielä pyörii, sit poraa ton keskiöreijän. No se keskiöreijän, kun on porannut siihen, niin sen jälkeen ottakaa tää kappale löysälle ja vetäkää se ulos niin paljon ja aina niin paljon tavaraa tänne ylimääräistä, että saatte sen valmiin pinnan ja sahassa vaikka sit katkaisette ylimääräistä ja pois ja oikaisee pää. No sitten, homma on tämmönen. Nyt kun sä pistät tästä sen pyöriin, noin paljon ulos ja mulla on nyt kärkeä, niin tuommoista ei kannata alkaa sorvaamaan, koska se menee vituiksi heti suoraan. Se antaa periksi toi pitkä, että siihen kannattaa kärki yrittää, tai sitten jos joutuu sorvaamaan, niin tosi pienellä lastulla, ei mitään 3 millin lastu, että joku millin lastu ja kohtuullinen syöttö. Ja sitten hommakkaa tämmönen kunnon kuminuija, kovaa kumia, niin tällä ei muuta kuin alkaa naputtelee. Sillä löytää, kun te vähän olette kirrannut sitä naputtaa sen verran, sitä voi joutua pyöräyttää pakassakin. Nyt alkoi heittää enemmän. Nyt menee suht suoraan. Ihan kevyt heitto on vielä. Mut sit tohon vaiheeseen, kun pääsette, että se pyörii suoraan, pysäyttäkää kone ja kiristäkää se avaimella uudestaan. Ja yleensä tässä vaiheessa mä kiristän sen tosta ja mulla on pieni putken pätkä, ei mikään hurja. Mä vetän sen sillä vähän niin kuin, että se on tiukalla siellä. Ja kun se on ylimääräistä tuossa pakassa, niin se ei haittaa, vaikka sinne jää jäljet. Ja toi on sitten se vaihe, että nyt pääsis sorvaamaan. Ja sitten kun se on paljon, niin kun tääkin on otettu 10-25 senttiä ulkona, niin tosi varovainen kannattaa olla, koska tää vähän sitten alkaa heittää heti, jos se vähänkin otat liian rajun lastu. Sitten jos saat sen kärjen siihen, pieni hetki. Noin. Nyt mulla on kärki siihen kiinni. Ja nyt kun on tää kara tai kelkka lukittu täältä, niin jos olisi vielä pikkusen, että jos sitä loppukiristystä tehnyt, niin varovasti kärjellä vähän painattaa sitä ja sitten kokeilee pyöräyttää. Ja nyt kun mä painatin kärjellä sitä vähän, niin sekin heitto, mikä siinä pieni jäi äskeen, niin lähti menee. Elikkä nyt mun ei tarvitse kevyesti vähän vielä vetää löysiä pois ja lukita kelkka tuot ylempää, niin kuin tavallaan, että tämä pylkkä liiku, tai pylkkä ei liikkunut, mutta tämä itse kärki ei liikkunut. Siinä se on sorvaus valmiina. Ja tolleen saatte oiottua ne kappaleet, että menkää puuiloon tai jonnekin. Tämäkin on isoin, minkä mä löysin, kovaa kumia sieltä. Ja se on eri juttu, jos on jotain semmoisia akseleita, mihin saisi väriäkään jäädä, niin sitten siellä on eri väri siinä, että on valkoista ja mustaa. Mutta siitä pajalla on merkki, ei ole mikään mainos, mutta just sopivan kova, että sillä pystyy takomaan sitä tarvittaessa. Niin siinä teillä olisi nyt sorvausvalmis kappale, ettei antaa muuta kuin mennä ja lastua irti vaan. Ja itse on aina sitä, että jos sorvaattekin, niin pistäkää se kappale silleen, että ei tarvi irrottaa pakasta, että teriä vaihtamalla saatte kummastakin suunnasta kaikki tehtyä tarkat pinnalla yhdellä vedolla ennen kappaleirrotusta. Sen jälkeen päätyjä ja muita voi oikoa, vaikka se heittäisikin vähän, niin se ei haittaa mitään. Mutta siinä kaikille tämmöinen tietopläjäys.
kappaleen laitosta pakkaa ja oikaisemisesta. Ja sen verran mä nyt vielä näytän tuosta tuota pintaa, niin näette. Ja tuosta, kattokaa tuonne niinku taustalle tuota kirkasta pintaa. Niin se on hyvin, hyvin pieni, ihan minimaalinen heitto siellä. Ja siihen peilatkaa sitä aina, niin te ette tarvi mittakelloja. Ja sitten jos on oikaisuvaraa, niin silloinhan toi tommonen heitto, mikä siinä nytkin ihan kevyt vielä jäi, niin tota, ette tarvi mittakelloa, vetä se sitten pinnan oikoiseksi ja mittaa ja homma jatkuu. Se oli siinä ja jatkamme taas, kun tässä keritään. Se on moi.